Olofe, mitä kääntä? Simo, jää hengään. Älä lähde. Mutta ennen kuin me päästään Cheek lavalle, me vedetään vielä kaksi biisiä. Ja vielä yksi. Äsken oli kaksi biisiä. Osaatteko tämmöstä, siis kaikkien pitäis osata tää biisi, tää on klassikko. Joka ikinä suomalainen tyyppi osaa tän biisin. Jos ei osaa, niin on kasvanut jonkun kiven alla. Kaikkea pitäis olla, että aloitetaan yhdessä. Kun mä aloitan, niin kaikki lähtee messiin, eiks siihen? Väinö, missä on se Väinö? Väinö, missä on se Väinö? Jo näkyisivät ja suu ei voi olla kukaan muu. Sille siellä se Väinö on. Apuri lavalla Mikko Björk ja toista keikkaa putkeen. Meidän oma DJ pääsi paikalle, joten DJ Comet ystävällisesti tuli auttamaan. Mitä kääntä DJ Comet? Hyvä, kun täällä on rakkaat ystävät. Pidetään huolta. Pidetään huolta. Teidän pitäisi olla tää biisi. Miten se meni? Mä törmäsin enkeliin.
sinä teet.